Kuunnellapas tuosta yksi viesti, niin pottu auttaa aina naisia hädässä. Kuunnellapas, mitä täällä sanotaan. Kiitos Pottukoiralle paljon tästä avusta, että annoit sitä pissipaperia, koska kaveriporukan kanssa, kun lähdettiin sitten takaisin Kuopion päin, pysähdyttiin tässä pizzeriassa, niin täällä ei ollut paperia. Thank you, man, että oli paperia taskussa. Kiitos. Näin. Pottukoira, vessapaperi ja mineraalisaippua palvelu 24/7. Myös sinun perse pysyy puhtaana.